Heipä hei vaan kaikki ja tervetuloa katsomaan mun Happy Wheels-videoiden ensimmäistä osaa, no niin. Eli Optionsista. Kommentoikaa haluatteko te Bloodsetin 2 vai 3? Niin se on pientä eroa, joku ehkä tietää mitä, niin ei se tarkempaa selitystä, joten eiköhän vaan playtä ja... Oho, voi itse asiassa meni vähän tolleen, anteeksi pyynnöt. Happy Wheels Future. No niin, kokeillaas. Sitä pomppii tää. No niin. Kokeillaan. Mä en oo ihan varma näistä näppäimistä. Mitähän tapahtuu? Okei. Ilmeisesti pitää tippua tonne. Hei, mun lapsi katosi jonnekin. Pelettiin jo. Se mä oon hyvä tässä pelissä. Edes nyt eteenpäin. Eteenpäin, ei. No niin, tähän meni hyvin. Ah niin, ehkä vois painaa eteenpäin, niin se ehkä menisi eteenpäin. Ottais nyt hetken. Sitä ei osaa pyöräillä. No niin, nyt, uhuu. Ai. Oh, ei se ollutkaan mikään tätä huutomerkkiä vaan. Tässä tulee paha olo. Okei. Tää lukee, mitä tässä lukee. Omneon everywhere, okei? Niinku everything. Jatketaan. You see Happy Wheels is going to the level of stop this original level. Olisin ehkä vähän nopeampaa saanut, eli olis jäänyt lukemaan niitä juttuja, mutta kato törmäys. Exittu mennyt. Sehän oli ihan hauska. Toi Pokemon treeni on kyllä pakko kokeilla. Mikä valitaan? Tää kyllä on tosi kaunis yksilö, mutta en nyt taida valita sitä. Tää on tää. Tumma poika vetelee. Lawn Mover, mikä tän nimi on? Ai niin, tää on tää kohta! Noni. Ei vi... Eihän tää ees mahu tästä, no mahtu. Mitä mun pitää tehdä? Rest in peace. Ai! Ei se mitään, matka jatkuu ilman käsiäkin. Jigglypuff is coming. Ei. Sitten... No ja käsi edelleen mukana. Tarin jäädä venaa tähän näin. Ups. Tästä tulee vähän. Nonni. Ja nyt mä oon jumissa. Hop. Tää on vähän lihava tää koko homma. Ai! Hups. Noni. Eiköhän jatketa. Osuks pää? Ei jos. Onneksi on tommonen pälvika. Too old, do not want. Pedobeeri kävi siinä. Musta tuntuu, että se on Pokemonin final shot. Showdown. Mennäänpä lujaa taas. Ei kai taas tätä, kun tää on niin lihava kaveri. Toi. Psyus kick powers! Älä, ei! No, no niin, jatkuu. This song starts to play. I wanna be the very best. Like no one ever has. To catch them is my real test. To train them is my chaos. Pokemon, gotta catch them all. Pahoittelut kaikille tosta mun huonosta lauluäänestä, mutta eiköhän jatketa. North Pole Rush kuulostaa aika mielenkiintoiselta. No niin, nyt päästään vetämään joulupukilla ja parilla porolla, jotka on vähän niinku ihmisen muodossa. Move you little shits. No joulu! No niin. Tää sataa. Ei vaan lunta. Älkää nyt... Eikö teidän pitäis olla etupuolella? Tontut. Up we fly again. Wow. Ai! Jaksa. No niin. Eiköhän toi jää matka. Joulupukki vetää ilman käsiä, mutta ilman käsiä sitä vedetään aina. Pyöräillessäkin, niin ehkä tälläkin.
jaksa! Ei! Puuuu! Musta tuntuu, että mä hävisin. Ei kun restarttia. Noni. Jos mä nyt vaikka menettäis puoliin väkeä tässä alussa. Ei, okei, menetin. Käyhän se noin. Polje. Vauhtia. Nyt mennään tai... Oi vits! Okei. Joulupukki on silti kunnossa, jatkuu. Tähän backtippiin jamaa ja sori. Ja jäädään keulimaan tonne taakse. Hyvä oli, voiko tässä äänestää? You must be locketin. Okei. Exittu me... No, joo. Vedetään vielä yks. Haunted Mansion 2. Play now. Eli... Kirottu. Palatsi. No joku tämmönen hieno rakennus. Play with me. I only want a... Okei. Mä varmaan restarttaan. Saadaan hyppää ton yli tällä kertaa. Okei. Aina joku jää lentää joku korva. Pääseekö tästä taaksepäin? Siis mikä ton ongelma on? Oi juman kautta. Noniin, kädet takia. Ei se haittaa, jatketaan. Ei tänne pitänyt varmaan joutua. Tää olis varmaan pitänyt hypätä. Sori, mä yritän vielä päästä ylös. Entäs painaa... Paljon tuota Zetaa. No mäkin taidan jäädä tänne. Lopettaa tää ensimmäisen jakson vaikka tähän. Älä tähän istumaan. Noin. Joten muistakaa tykätä, kommentoida ja tilata ja vaikka ensi jaksossa näitä. Noni, mä otin tän kädenkin. Nyt mulla on oikein mikrofoni. Niin, ensi jaksossa varmaan kokeilen tätä uudestaan. Sitten. Joten... Näkemisiin.